No niin, tehdäänpä tässä tällainen pieni unboxausvideo. Niin mulla on tässä tällainen ulkoinen kovalevy. Tällainen tuli tuolta Prismasta ostettua. Toshiba Canvio Basics. Tällainen, no se pitäisi avata tuollainen. Näin suoraan se avaa sen pidemmittä puheitta. Mulla on läppäri aika täynnä jo, niin ja no se on siinä. Niin ostin se tämmösen. Mulla on kyllä jossain joku ulkoinen kovalevy, mutta en tiedä missä se on, mutta nyt ostin 2 teraäistä ulkoista kovalevyä. No, siinä on käyttöohjetta ja sitten tässä on tämä itse kovalevy. Joo. Tässä on näitä. Siinä on jotain tollasta. Näkyykö se siinä? Heijastaa tuo. Tarkentaako tuo? No eipä muuta tarkenna. No joo, kuitenkin. Sitten tässä on tämä johto tässä, niin se meni sinne. Tällä on aika lyhyt, mutta no itse asiassa minä laitan tässä tänne. Sellainen pää siinä. Tarkentaako se näin lähellä? No siihen se nyt ainakin tarkentaa tollanen pää tossa ja sitten toisessa päässä on tämä perus USB-A. A-tyypin USB-liitäntä. Sitten tässä on. Ups. Ei kannata pudotella näitä. Mikäs tossa on? Siinä on jotain ihan. No eipä sillä ole mitään väliä. Toshiba. Tossa joku tollanen valo. Niin tossa on tuo liitin. Sitten tässä on näitä. Ja sellaista. Sitten ohje on siinä. Katsotaan sitten myöhemmin tarvittaessa. Tässä on tämä laatikko tosiaankin, niin joo. Siinä on vähän takaa kuvaa. Sellainen. Sitten sivusta. Joo. Niin tässä on laajkulmakamerassa automaattitarkennus. Kiva. Se on oikein makrokuvaakin. Se on tällainen kunnon lähikuvaa. No. Sellainen. Siellä ei oo mitään muuta. Eikä oo tässäkään. Todennäköisesti. Miksipä täällä olisi mitään. Joo, se on siinä. Sellainen pieni epälaatikointi. Ulkoinen kovalevy nyt mahtuu taas tiedon eestä. Lisää tietoa talteen. Lisää juttuja talteen. Että sellaista. Kiitos katsomisesta.